Menneiden muistelussa palaamme vuoden 1996 pudotuspeleihin, missä pitkän playoff-historian omaava Boston Bruins kohtasi ensikertalaisen Floridan Panterit. We're not here just to enjoy it. We're here to win and win and win. Ja Panterit näin tekivät. Panterit johtivat ottelusarjaa 3-1 ja Floridan ensimmäinen playoff-ottelusarjan voitto oli katkolla kotiareenalla. Panterit fanit riemuitsivat avausmaalia, mutta Bruins hiljensi tuhatpäisen yleisön eden. Tämän jälkeen Bruinsien niskaan kaadettiin kylmää vettä.